Kela mitä nyssyjä. Ai Eikö sattunut? Ei. Eikö se kolahti? Hei, come on, mitä vittu? Kolahti pää aika kovaa. Oot sä nussimassa? Stumme laittoi tässä nussimisasetta. No ei mut kolahti pää aika lujaa, niin en mä... Kai mä nyt kysyä, et onks kaikki... Se oli nurkka. Se on eri asia, että pelaa sitä asfaltilla. No joo, mut kolahti silti. Niin. Kaatuu se nyt vittu oikein kuitenkaan. No selvä. Kyllä sä huomaat vittu sankarista, että meillä ei vittu No mitään. No missä on taistelubusta? Mä heitin ne sanoo. Et ne haja. Moi. Mä saan enää vittu tästä hommasta. Joo. Mä oikeesti huolestuttaa, että kohta menee joku luu poikki. Mä oikeesti olitte silloin ainakin sielua vittu tohon. On siinä sielua saatana. No, hyvä. Kato, aika hyvä, aika hyvä, aika hyvä. Kiveksistä kiinni! Housut pois! Housut pois! Tää lähtee YouTubeen tää video vittu. Totta kai heti kun sä saat, en mä pysty se purista. Mun mielestä Vittu lähtee leuka rusahtumaan vittu. paska